Verkkokurssissa tulisi olla vuorovaikutusta ja keskustelua, joten lisäämme tänne keskustelualueen. Kuten muissa aktiviteeteissa, myös keskustelualueella tulee olla nimi ja kuvaus. Tämän jälkeen meidän tulisi valita keskustelualueen tyyppi. Ja niitä on aika monta. Huomaa, että melko usein löydät kysymysmerkin. Ja kun sitä napsauttaa, saat lisätietoa juuri tästä valinnasta. Yleinen keskustelualue on sellainen, jossa jokainen oppilas, jokainen osallistuja saa lisätä kuinka monta keskustelualkua kuin haluavat. Ja kaikki voivat näihin vastata. Yksi keskustelu tarkoittaa sitä, että opettaja on lisännyt yhden aiheen. Ja sitä yhtä ainoata aihetta keskustellaan. Seuraavassa jokainen oppilas aloittaa uuden keskustelun. Eli he valitsevat aiheen ja kuka tahansa voi siihen vastata. Kysymys- ja vastausalue tarkoittaa sitä, että ainoastaan opettaja esittää kysymyksiä tai avaa keskustelun ja opiskelijat vastaavat tähän. Ja viimeisempänä blogikeskustelu. Keskustelua voi toki arvioida, mutta käytännössä tämä on aika hankalaa, joten jos mahdollista, valitse joku toinen arvioinnin kohde. Menemme nyt keskustelualueelle ja aloitamme uudella viestillä. Tarvittaessa voit lisätä liitetiedostoja. Ja tässä sinulla on vielä 30 minuuttia aikaa muokata viestiäsi. Sen jälkeen tämä keskustelun alku on lukittu ja sitä ei enää voi muuttaa. Kun olet saanut vastauksen, näet tässä kuinka monta ja kuinka monta lukematta jättäneitä ja näet tässä kuka on jättänyt viimeisen viestin. Ja tässä näytetään vastaukset peräkkäin. Niitä voi näyttää sisäkkäin ja säikeittäin.